Entäs nää? Niin se, että pannaan tuohon vaan puristimen väliin. Joo. Ne menetkö niinku räsinä tekemään. Tästä on kuvaus. Now it's time to take the bearing off and the engineers are planning how to do it. Niin. Tuosta nyt. Eikö pitäisikö se panna tämän tuohon? But it seems that they don't have the common understanding how to do it. Niin. Eikö pyritäpä kiinni? And they little bit disagree. Melkein tuosta mukaan lähtisi. But let's see how it will be done. Se lähtisi toisinpäin, mutta sitten sen pitää työntää läpi ja sitten se tulee. Kyllä seerässä, että pannaan sinne vähän saakkuun. Tuolla on tuo... Well, now we... Hei, näin. Liikutetaan tänne. Niin, mutta tarvitaan, että tuohon pannaan vähän liukasta, että kun tähän on ihan ruosta. Now we need some CRC Sitten laitetaan. grease between the bearing to get it out. No kuvas meillä nyt tekotaan hieman lasia. I think that now the engineers have finally the way how to do it. The older engineer seems to be not so happy. I think that they are getting a little bit thirsty. So they need a little bit drink, maybe a beer, or a little bit this. In Finland we have this nice drink called Jaloviina also. Oh, okay, now the job continues. The older engineer says that this is not gonna work out too well. Now we need to find CRC. Okay, if we have it. But this continues in the next shot.